No niin. Eli mä olen niitä harvoja henkilöitä, mikä omakohtaisesti ei kätellyt Kataisen ja kyennyt hänen aiheuttamaan niin kuin enemmän kuin mielipahaa. eli tästä vaan mä pistän teille. Tämä tapahtui tämä juttu 2.3.2011. Eurajoki osuuspankki kaffetupa kellari. Paljon aikana ja kansanedustajat tehokierroksillaan. Pari päivää aiemmin sisäministeriö Anne Holmlund kokoomus. Tämä tukeva atomiloppari tyti menetti ministerivirkansa ja nyt hän ilmoitti jo pettyneenä, että hän jättää koko eduskunnan. Oli käynyt tutkivan kierroksensa myös Eurajoki-Rauman linjoilla. Todennut vaalikampanjoinnin olevan seutukunnille niin turvallinen, että nyt oli annettu lupa kierrellä poikkeuksellisesti pelotta myös Eurajoella. Siis aiemmista kieloista luopuen ne ei oli edes sanottu, että ei uskalla mennä, kun Arto käy siellä puhumassa ilkeitä asioita valtion johtajille. Kokoomuksen valtion varainministeri Jyrki Katainen uskalsi tulla tilaan vain minimillä poliisisuojauksillaan silloin. Pirana, olisikohan sitten kannut tulla? Tosiaan alustava Annen kierros oli onnistunut sukseen ilman häiriökyselyjä. Minäpä en käynyt silloin minä olin vähän kaukaa viisas. Satsasin tärkeimpään asiaan. Kun tulin kokoustilaan strategisesti ensimmäisen yli 20 minuuttia etuajassa, istuin naapuriloosin, jotta en kiinnittäisi liian aikaisin huomiota. Ennen kaikkea, ettei valtionvarainministeriön ykköstykki osattaisi varoitella kysymästä nimenomaan minulta. Koska tilaisuuden kesto oli vain 30 minuuttia, oli puheenvuoro osattavaa taktikoida tarkoin. Yhtäkkiä Jyrki K. pelmahti tusinan kansanedustajiston ja lehdistökermansa kanssa paikalla kahvikellarin toimelijana. Se oli touhukas poika, ei kyllä se oli niin kuin energia täynnä. Odotin taktisesti, kunnes naapuritila oli tupaten täynnä. Saavuin liki viimeisenä sisään itse paikallinen kokoomuksen ykkös Jyrki kädet levällään riensi säteellen minua vastaan kättelemään. Tosiaan me kättelemme. Tämä oli erittäin strateginen hetki, koska näin virittyneestä populan tilasta tulisi kymmenien kysymyksien maratonit. Oli pelattava korttinsa todella tarkoin päästäkseen ääneen. Tämä oli hirveän tärkeä. No Katainen ja jäi tukkeeksi oven suuhun. Se oli jostain syystä sinne ovipialle. Minä taktiseen takavasempaan peränurkkaukseen sinne mahdollisimman kauas. Poliisit tukkivat tylysti ulosmenotiet. Tukkoisin herkkä asetelma kaikkineen. Länsi-Suomi, maanantai 12. toukokuuta 2004. Ihan tuollainen pieni otanta. Ukrainan kriisi syö voimalahankkeen kannatusta. Ukrainan kriisi on saanut monen epäilemään Pyhäjoen ydinvoimahanketta, kertoo Kaleva. Kalevan kyselyn mukaan joka viides pohjoismaalainen suhtautuu Fennovoima-hankkeeseen ja venäläisen Rosatomin suurhankkeeseen nyt aikaisempia ja kriittisemmin. Tässä kerrotaan, että vastustus on noussut noin 38% jo, eli sitä on tässä. Mutta ei tää mitään, mutta... No, Katainen mainosteli jakavansa kansalaisille riittävyyksiensä kakku. Just. Työttömyys puolitettu 20% tasoltaan ja muuta poliittiseen pokerinsa peruskeissiä. Tähän luokkaa 5 minuuttia. Heti kun Katainen lopetti, alkoi naishenkilö litanioimaan selkäsairauksista. Ikään kuin
aikaa puheella olisi mielinmäärin. Pääpuhuja alkoi hermostua ekaan kysyjään ja vilkuili jo kelloaan merkittävästi muutamassa minuutissa. Päätinkin iskeä, väläyttelin puolisen tusinaa käsin nostaa tullakseni edes huomatuksi tämmöisiä vilauksia. Seuraava artikkeli on mielestäni aika kuvaava. Tämä on tekniikan maailmaa. 6/2014. Täältä löytyy piilotettu tehokkaasti, mutta löytyy kuitenkin. Tuossa on tuommoinen pieni pätkä atomivoimaloista. Ja mä ihan luen. Paluumatkalla Ruotsin laivalla kaverin kanssa ihalti ruotsalaisten innovatiivista markkinoita. Päätettiin vastata samalla mitalla. Nyt tärkeä. Meillähän on rakenteilla Olkiluoto 3 ydinvoimalaa, josta ei näytä tulevan yhtään mitään. Päättelimme, että koska laitosta, mitä ilmeisemmin ei koskaan käynnistetä, viisainta olisi lopettaa rakennustyöt ja museoida koko roska. Oho! Siinä olisi loistava mahdollisuus esitellä suurella yleisölle 2000-luvun alun ydinteknologiaa. Nopean laskutoimituksen jälkeen tulimme tulokseen, että hankkeeseen tähän mennessä tuhlatut varat saataisiin katettua museon lipputuloilla. Tämä on siis Ruotsin Vaasalaivasta otettu tämä idea. Noin vuoteen 4800 mennessä. Sen jälkeen alkaisi tulla voittoa. Tämä on TM satunnainen tarkkailija. Viimein tuskantuneena Katainen noukki narun, eli minut. Loppuankin legenda, aloitin. Eurajoki maailman kuulu. Miten se mainostettu talouden kivijalka TVO:n ja OL3 laitoksen kaltaiset ydinvoimahankkeet. Katainen ja yleisö hymy kiipesi terssiinsä, ja minä iskin koprana. No, 12.5.2014. Latellaan tässä näitä päivän teemoja sitten vaan. Eli tässä on muuta tämmöinen, mä kerroin tuossa, miten Olkiluodossa oli näitä neutronivuomittausysteemeitä, missä te muistatte sen. Siis tämä uranitankojen juttu, missä siis tämmöinen uranipätkä poltettiin aituuman verran vuodessa. Katosi se systeemi. Mä en siihen voi antaa nyt taustatietoja. Se järjestelmä on nimeltä IRM. Siinä on kulma 4 kappaletta tämmöisiä tankoja ja ne vajerin kanssa vimpsata sinne reaktorin alle. Olkiluodossa on myöskin on olemassa vastaavan tyyppisiä tämmöisiä neutroninimittausjärjestelmiä. Ne on eri nimiä, eli SRM on yhden järjestelmän nimi, ja sitten vielä on kolmas järjestelmä, PRM. Nämä on niin kuin kolme erillistä neutroninvuojärjestelmää ja neutroninvuotojen mittausjärjestelmiä täällä reaktorissa. Eli tämä on niin kuin tämmöinen nyanssitietona. Sitten. Tästä vaan jatketaan teemalla. Nyt tässä keskustellaan jo aika paljon näiden herrojen kuvioista. Eli huomasitte jo, että niin Fennovoima-hankkeekin, siellä ruvetaan niin epäilemään, että kannattaako Suomeen päästä tosiaan 100 000 venäläistä miehittäjä tänne Suomeen, kun kerran sodan uhkaa välittömästi päällä. Eli aika mielenkiintoista tämmöistä julkaista. Tietääkö Katainen, että tämä ydinkivijalkanne on vuodesta 2008 eteenpäin ollut globaalisti uraanihiipumisista on myös energianegatiivinen, silkka energia-aloinen. Silkka energia-aloinen, että OL3 laitos aloittaa uraanipolttoaineen loputtua maailmalla laittamien pelättyjä 1000 kertaa vaarallisempien plutonium polttoaineittensa sarjat. Niin. Maatamme on TVO, Posiva ja Eurajoen kunta olleet yli 10 vuotta
saksankielisessä Euroopassa olet rikollisesti mainostamassa koko EU:n ydinjätetunkioksi. Siis tämä oli tärkeä tieto. Tämä sain suoraan saksankielisestä lehdistä. Koko tilaa kohahdutti viiltelvä tuska. Suunnaton hätä läikehti kaikkialla osallistujilla. Ministeri päähyökkäyskohteenani painoi päänsä ja mutisi, ettei tunne asiaa riittävästi kommentoijaksi. Ja lehtimiesten ja turvapoliisien päät kävivät kuin kärpät. Anoin keskeytystä ja apua Jyrki. Koon menetettyjä sekunnissa tilanne karismaansa tylyn lopullisesti. Huikea tilanne takia minulle. Ja pahdin tykittäen. Mä olin TV:n toimitusjohtaja Pertti Simolan salaisissa YVA-tilaisuuksissa, joissa hän avoimesti kertoi meidän 5 vuoden jatkoaikeita. Ydinteollisuutenne suunnittelun lähtevän siitä, että miten maahamme saadaan Askolaan tai Olkiluotoon 3000 hehtaarin ja 3000 megawattin tehoiset ydinjätteiden käsittely isotooppijalostusyksiköt. Tarkoituksena laivata maahamme TVOlle ja Posivalle Ruotsin kautta kaikki mahdolliset tappavat EU:n ydinjätteet. No aika kuvaava kuitenkin oli, että Rauno Mokka painoi vähän päätä salaa ja sanoi, että no se oli semmoisia hänen kommentteja, vähän niin kuin sanoi suoraan, että juot kännispäitä, niitä tulee höpistöt ja kaiken näköiset, hän ei halua kommentoida sitä. Mä sanoin, että oliko hän ihan tosissaan tätä, että löytyykö pinkovasta ammattipsykopaatistakin tämmöinen piirre, että sä kadut jotakin tekemisiä ja juu, ei hän halua kommentoida. Ei hän halua kommentoida. Aika outo asia. Mutta kuvaa kuitenkin, että siis täysin paatunut psykopaatti ja rikollinen hän oli, eikä hänestä voi mitään positiivista tässäkin yhteydessä mainita. Mutta oli kuitenkin kuvaava, että vanhemmiten hänenkin kaltainen TV:n pääjohtaja niin tajusi, että kuin suuria virheitä. No, Magnus Buntrofion oli sitten astetta niin mukavampi työjohtaja mulle aikanaan, ja hän esimerkiksi lähtiessä sanoi, että eläkelle, että hän myönsi suoraan, että kyllähän nyt vanhemmiten alkaa tajua, että tämä ydinvoimateollisuus, niin tässä ei ole niin päätteikin häntä. Hän katui syvästi sitä, että hän oli osallisena tämmöisessä hankkeessa, ja sanoi, että ydinvoimasta on paljon haittoja. Se on kuvaava. Sitten siellä oli paljon semmoisia työkavereita, kun insinöörejä, kun lähtivät pois, niin ne haukkuva ylös sai lähtiessä se TVO, julmin työpaikka, missä hän koskaan ollut. Tämmöisiä tuo noin, niin muistaakseni semmoinen Matti-niminenkin työjohtaja, kun lähti sieltä, niin hänkin haukui ihan lyttyyn koko TV-johdon. Ja siitä tulikin sitten semmoinen perinne, että ne haukuva aina ne lähtiessä insinööritse. Ja sitten se Rauno Mokkakin sanoi, että hän ei uskalla enää tulla lainkaan näihin läksiäisen, kun aina hän saa haukut korvillensa. No totta kai, sekoileva kaveri. Aivan edesvastuuton. No, ei tässä vielä mitään. Nyt mä otan sitten, huomatte teeman tässä muuta, atomivoimaa, kun ei kiitos. Sitten voisin sanoa, mä tänä aamusten kuulin uutisissa sanot, että 12 ministeristä, mikä nykyisessä Suomen hallituksessa on jo heitetty ulos kuulemma 9 kappaletta. Viimeisimmät oli Jutta Urpilainen, valtiovarainministeri, sai kenkää, ja sitten on tosiaan siellä on tulossa Katainen. Siellä on kaikennäköisiä heitetty ulos, sieltä on kokonaisia puolueitakin lähtenyt ulos. Ne on vaan tajunnut, että uppoava laivaan ei kannata satsata. Väittääkö siis Katainen, että TV:n Simola valehteli julkisesti? Tämä oli tiukka kysymys. Mä prässäsin kunnon. Euroinoin paikalla ollut kunnanjohtaja Harri Hiitio ja poliitikkoistaan muun muassa TV:n kokoomuksen TV:n insinööri Altti Lukander meni sanattomiksi ja kyseli, lysähtivät päätään lyhyemmiksi. Juhlakutsun katse tutki apuillen maata ja anoi apua muilta.
Minä se kun jatkoin. Mauri Pekkarinen kauppa- ja teollisuusministeriöllä TEM:llä on odottamassa peräti 1200 kappaletta salattuja suunnattoman isoja uraanikaivoshankkeita. Väittääkö Katainen näiden olemassa on olevan Pekkarisen valheita? Katainen takkusi. No, minusta on noin valtavat uraanikaivosmäärät kuulostavat ruotsalaislaivureineen uskomattomin, eiköhän sentään vaan tyydytä pelkästään omien uranijättettämme maahan paniaisiin. Ja minä, niin siis, Jyrkimme ei vaan uskalla paljastettuna ottaa rehellisesti vastuutan tekosista kuin pahainen koulupoika käräytettynä. Katainen, no en minä nyt toki sillä, mutta... Ei muuta kuin jatkoin paahtamista. Miten Katainen puolestaan kommentoi, että tällaisiakaan totuuksia anneta puolueenne Anne Hölmlynin poliisimerien läpi tuoda julki? Niinpä. No, mun TV on 30 vuoden oloaikana, niin siellä oli tämmöinen johtajana kuin Rauno Mokka. Hän voidaan sanoa, että hän on niin kuin tämmöinen... suoraan ammattirikollinen. Hänellä oli esimerkiksi sellainen tapa, että kun oli tiukassa tilanteessa, se olikin klassinen malli, että kun hän hiilyi näissä herroiden kokouksissa, niin hän saattoi yhtäkkiä hypätä pöydälle ja ruveta potkimaan niitä alasiansa päähän ja sanoa, että tupa tyhjäksi, että hän ratkaisi tämä homma. Hän oli siis tämmöinen käyttäytyminen. No, minäkin sitä muutaman kerran tapasin hänen kanssaan suusanalliset keskustelijat. Esimerkiksi yksi sellainen juttu, minkä mä haluan tässä erityisesti mainita, niin Rauno Mokka esiintyi Rauman Ramonassa ainakin 3 kertaa. Ja hän otti siellä tämmöten kannan esille, mikä kertoo TV:n johdon suhtautumisesta paikallisesti. Hän sanoi, että hän pitää henkilökohtaisesti huolta siitä, että hänen firmassaan ei ole yhtään paikkakuntalaisia, eurajokilaisia, maanviljelijöitä ja muita töissä, että hän pitää henkilökohtaisesti huolta siitä, että kaikki ne heitetään ulos ja erotetaan, ja hän haluaa tilalle ainoastaan vaan Helsingin insinöörejä. Ja mä sitten kyselin häneltä, että oletko sä kovin kylpeä tästä, että sä haukut pataluhaksi paikalliset, että kai sä nyt ymmärrät, että niin te olitte miehittäjiä, tulitte tänne Olkiluoro-Eurajoen alueelle ja vaaditte alueita itsellenne, pakkolunastatte ja ryövätte ja rikotte ihmiset ja elinolosuhteita. Sensuroitte härskisti lehdistöä, nettejä, radiota, TV:tä, millä oikeudella? Katainen vääntäytyy lähemmäs oveen. Ovinpiate, ja eiköhän meillä Suomen lakien takaamassa demokraattiassa toki saisikaan sananvapautta sensuroida. Saati rajoittaa asiallista uutisointia. Kokoomuspuolueena kun edustaa vapautta. Minä ukset auki. Jyrki hyvä, kun puhut läpiä päähäsi vasten totuutta. Kokoomuksen holmurita teetätte te koko ajan lisää ydinalainen sananvapausrikoksianne. Jumitatte demokratiaa polkien nettejä. Yksittäisiä kaltaisianne uskaleita suoraselkäisiä totuuden sanoja. Vai väitättekö vastaan syytetty Katainen? Haaskatte valtion omaisuutta nyt pelkästään tukeaksenne ydinmonopolejanne. Poistan paremmilta energiamuodolta kaiken. Kehtatko väittää muuta? Katainen oli tässä vaiheessa jo täyttäpäättä poistumassa tilaisuudesta, mutta paikallispoliitikko A. Lukanter teki epätoivoisaan annetun tehtävänsä. Jaaritteli lepytelläkseen tilkkeeksi muutaman 10 sekunnin verran, miten hyvin nimenomaan kokoomus oli puolueella Eurajoen elinehtoja autellut ynnä muuta sellaista. No, liirum laarumia tynnytelläkseen pelihousuja repeileviä osallistujia. Katainen naamapunat ojensikin tässä vaiheessa poliisiosastolle aimon jugend
lyhytaikaisen käsinoston suunnan merkiksi osoittain ovea ja pois. Lehtereitä alkoi kansaksi syystä pettyneenä kohtelustaan napista. Ei annetusta rajasta ollut kulunut tuskin puolta. Heillä olisi vielä paljon kysyttävää. Punahehkuisena Jyrki Katainen sanoi enää hätäisimmille ovesuussa pari sanaa. Ja poistui pettymystään hohkaten kuin kärppä kanalasta. Näin oli legendaarinen tilaisuus päättynyt. Hehkuin syystä omasta suorituksestani. Kuuntelin syrjäkorvalla tovin ihmisten kohahteluja siinä, siitä, mitä oli oikeastaan tapahtunut. Miksi Katainen oli ammuttuna ulos jättäen tilaisuuden? Yleisössä hyljänneenä täysin kesken kaiken ulostettuna. Miksi esiin nostettu materiaali ollut kuin pommi? Lähdin ovelle ja törkkäsin aukoin järkyttyneen ne terpiiniset myös kankkuspanikista kivettyneen euron kunnalliselle hiittelle. Kumma poika toi Katainen, kun ei uskaltanut vastata asiallisiin kysymyksiin. No, nyt ollaan menossa kesäkuulle, kohti kesäkuuta, ja sieltä on tulossa nyt tämmöinen hankki, tämä Katainen. Meidän nykyinen pääministeri, niin hän on vaihtamassa, nyt kun on kaveri pöönannut vähän liikaa, niin kuin Urpilainenkin ollut henkisesti ollut semmoisia kuukauden mittaisia tämmöisiä pöönauslomilla. Ja mä voin nyt sitten esimerkiksi kertoa tästä, että niin nyt ollaan hankkimassa tilalle tämän Kataisen tilalle tämmöistä todella paatunutta psykopaattia, eli TVOn pääjohtajan poikaa, Vapaavuori. Ja hänen taustasta tiedetäänkin, hän on 3 kertaa rikoksista tuomittu, siis oliko se millaisen ne oli, väkivaltaisuudesta, rikollisliikan johtajuudesta, juonut kortissa, kaikennäköisiä tämmöisiä liukuhinassa. No, takansa tuli kokoomuksen kansan edustaja Tyrkete muille pussillisen mainosrehuja. Ei hemmetti, mitäs jyrsittävän nää tokaisi. Juu, istutaan nämä ja saat pääsiäiseksi kai raikuvasti rairuohoja. Selkäni porautui lehtereitä kiihkeä ja polttavaa katsetta. Tajusin kokkaret olivat mulle kiivasti kuivumassa. Olisit pyyhkäiset Suomen valtionvarainministeri Jyrkille koko kokoomuksen pöydän PU239 plutoniumfaktorani niin puhtaaksi. Vielä pihallakin sai miltei työkseni väistellä hekukekäleitten lehtitoimittaja ynnä moitekatseita. Ilmeisesti siis onnistuin tekemään merkittävän kenttä vaikutukseen. Eikä sensurointikuningas Anne Holmlund saa iltaansa kuin yöunen tekemättömistään valtionvarainministeriönsä Jyrki Koon pääpalautteista. Ja totaalisesti epäonnistuneista alustutkimuksistaan. Eurajoki rules kerkesti kosti. Osoittautuu taas valovuosi vaarallisemmaksi kokoustilaksi, kun supo olisi ikimaailmassa osannut odottaa. Niin tuosta Eurajoen 020311 Kataisen tapahtuman päättymiseen sokkiluonteesta vielä seuraava dokumentaatio täsmäys. Meitä oli osuuspankin alakerran kokoustilassa huoneen täysi, sanoisinko yli 30 kappaletta. Selkeästi määräpaljoudestamme Kataisen vetoporukka oli ilmeisesti yllättynyt määrästä. Miten runsaasti olen kokoontunut väkeä, ennen kuin valtiovarainministeri oli sanonut sanakaan,
niin alustajan suulla kerrottiin lehdistön toiveet. Heti kun kokouksemme olisi ohi, niin meidät kaikki tervetuloa osoituksiin haluttiin marssille läpi paikallisen nähtävyyden, niin sanottu Eurajan portin massamarssille. Näin osallistujat haluttiin teatraalisesti ikuistaa kuulemma lehtikuvattavaksi, kun marssi alkaisi. No kun Jyrki Katainen nosti kokouksen päättyessä kytkintä, tai siis sanoi, ja pois, niin kuva, eikö näin, siis pois. Yksikään pöllämystyneestä väestä ei tehnyt elettäkään seuratakseen Kataisen paniikissa pois marssia. Meninkin ainoana seuraamaan perässä ulos koko väestä, että minne hitossa juhlakalu haihtui. Ainakaan puhutussa Eurajoen portissa enää näkynyt ruuhkaa. Tarkemmin sanottuna ei paljonkaan Kataisia seurueineen. Olisiko sinne jokin oleellinen ydin hätääntymisen muutos iskenyt kokoomuksen aggressiivisemmasta esimarssimisesta varsinaisen ydin syömä hampaan? Viimeisen tieto, minkä mä nyt tästä hänestä sain, niin tämä on jo kuvastava, että millaisia ydinvoimateollisuus, siis ydinvoimateollisuus haluaa hänestä Suomen johtajan, siis ehdottoman johtajan. Ja hänen taustasta löytyy tämmöinen todella käsittämätön juttu. Eli nyt jopa se ja amerikkalaisetkin sanoo, että pistäkää nyt sen Vapaavuoren tilalle tämä näin stupid. Et niin, siitä tuli, se on se heijä myös, Harvardin käynyt kaveri. Ja miksi tähän on tähän Vapaavuoren suhtautunut kriittisesti, niin yksi kommentti on, että hän kuuluu prätkäjenkiin. Tämä on niin kuin pahempi prätkäjenki kuulma tausta tuossa vielä kuin Helvetin enkelit. Se nimi on Brotherhood. Ja hän oli sen moottorijenkin pääjohtaja kuulema. Ja siinä on kuvaava se, että se koko jenkin jäseniksi ei pääse kuulema muut kuin sellaiset kaverit, millä on hyväksytty tilillänsä. Siis ajatelkaa, Suomen pääjohtajaksi on ydinvoimateollisuus haluamassa tämmöinen kaveri. No siinä on taustalla se, että Suomeen tarvitaan taas vähintäänkin 4 uutta venäläistä ydinhanketta. Itse asiassa sieltä on tulossa 6 kappaletta, eli OL3, OL4, Fennovoima 1, Fennovoima 2. Ja nyt on Fortumi haluamassa myöskin räjähtäviä Loviisa-laitoksia tilalle, Loviisa 3 ja Loviisa 4. Ja tämmöisille kaverille tätä nyt sitten syötetään. Mä haluaisin vielä sitten tietenkin jatkaa tuosta Kataisesta, mutta siihen liittyy semmoinen mielenkiintoinen yhtä. Heiltä tuona kohtalokkana päivänä, Länsi-Suomi seuraavana päivänä Kataisen vaalikiertueelta. 3.3.2011 kissan kokoisin ilmoituksin. Katainen otti kansan valitusryöppyn vastaan. Valtionvarainministeri Jyrki Katainen kokoomus pysytteli keskiviikkoon aina niin ulkoisesti tyynenä, vaikka saikin päälle kohtuullisen kokoisen syytösryöpyn ränsirannikon paikallismurteilla milloin mistäkin aiheesta. Ne oli ne 2 keskustelua, kun siellä pidettiin vaan. Huomaa minä ja sitten se noin. Suomessa henkinen masennus. Kokoomuksen puheenjohtaja pohtii lähteneessä linja-autossa laajemminkin suomalaisen yhteiskunnan henkistä tilaa. Kataisen mukaan jopa Ruotsissa ihmetellään sitä toivottomuutta ja masennusta, mikä Suomessa on meneillään. Tämä johtuu mielestäni siitä, että kohtuuden yhteiskunta on suomalaisten mielestä järkkynyt. Siis vaude. Noin lujille otti maamme ydinalan ehdottomalla ykköstykillä, kun sai livenä päin naamaa tietä kansansaannen selville ydinhankkeiden salaisimmat synkimät yksityiskohdat. Ennen kaikkea suunnitellut kestämättömän ydinrikoshankkeidensa plutoniumiset järkyttävyydet olevan tukevasti maakunnissa halveksittu
varattuina ja tarkoin tiedossa. Täytyy esimarssituksestani alleviivata, ettei päivän työni voisi jämäkämmin osua oikeisiin osoitteisiinsa. Sitten tää tuli ihmisiltä palautetta 4.3.2011. Varsin hieno palautetta mulle siitä. Varsin hieno suoritus, se pojan kloppi on päässyt aivan liian tärkeän asemaan kykynsä ja moraalinsa huomioiden. Vaikka en itse asiasta ole kanssasi täysin yhtä mieltä nostaen hattua Kataisen kuritukselle. Kuinka olla, voikaan olla mahdollista, että niin sanottu kykypuolue on valinnut johtajakseen tällaisen poikasen, jonka laskennon lyhyt matematiikka lukiossa päästötodistuksen numeroarvona on 6. Siis sen väärin, että se Kataisen todistuskin. Sitten tässä on 9.3. luin blogin Kataisen maaliskuun 3. päivää, että naurattiin ilkeästi myöhään illalla ja hyvää teki. Tulin ajatelleeksi, että kannattakohan enää suunnitella omaa sähkövoimaa ja irtautumista verkosta, jos suuri pamaus on ihan ovella. Tämä on Kauppalehtifoorumista 4.3. vastaus nimimerkille. Tämä asia pihvi tuli selväksi, miksi Eurajokia pidetään vaarallisena poliitikoille esiintyä. Tähän on ehkä hyvä lopettaa. Täytyy sanoa, että olen äärimmäisen tyytyväinen tähän suoritukseen. Ja nyt tosiaankin niin Katainen lähti. En olisi ikään uskonut, että kun mä siellä keskustelin, että niin mä pääsen lähdettämään omalta osaltani lähdettämään Suomen ehdotonta johtajaa Kataista. Olen erittäin tyytyväinen suoritukseen.